Hei, olen Erkki Laitila ja esittelen tässä systeemisyyttä, eli systeemiajattelun perustetta. Ja senkin takia, kun on tullut niin paljon epätietoisuutta, että mitä systeemiajattelu oikeastaan tarkoittaa, sitä on niin paljon harhakäsityksiä suuntaan A ja suuntaan B ja suuntaan C, niin tässä tulee semmoinen kooste, mitä on systeemisyys, ja alateemana, että kaikki liittyy kaikkeen, ja sen alapuolella vielä elämän ja maailman filosofiaa. Ikonina on tämmöinen Tao-symboli, yin ja yang, eli siinä on systeemi ja sen ympäristö muodostaa kokonaisuuden. Sitten hämärä kuva, mistä on kysymys. Elämän filosofiaa. Tämmöisen ajattelijan kuin Jogin mielestä elämänfilosofia ei ole taistelua eikä jännitettä, vaan se on jotakin ihan muuta. Se on etäistä viisautta tai ikuista viisautta. Tässä on kuva hänestä. Niin elämän tulisi olla onnea, iloa, autuutta, huomiota, ihanuutta. Mitä kaikkea tämä bliss-sana sanookaan, sillä on monta merkitystä. Ja hän kehitti meditaatiotekniikoita, ja vaikka nyt ei meditaatiosta kiinnostunutkaan, niin tämä kuitenkin liittyy systeemiajatteluun etäisesti. Ja perinteinen tiede on teorioita jostakin kapea-alaista. Sillä on tiukkoja rajoja. Nimenomaan korostetaan, että tiedekunnassa pitää viitata johonkin tiettyyn tutkijaan, tiettyyn referenssiin. Kaiken pitää olla tiettyjä, jolloin siitä tulee hyvin ahdasta. Valtiotiede, sosiologia, oikeustiede, tämän tyyppistä taloustiede. Siellä on niitä ahtaita teorioita, jotka vaan sopii sinne omaan lokeronsa, julkinen johtaminen, organisaatiokulttuuri, hallinto-oikeus, aiemmin kiinnostavia, yritysjohtaminen, johtavuus, finanssihallinto. Näkyykö näissä tieteenaloissa semmoinen elämän ilo ja autuus, avarakatseisuus? Ei varmaan kovin paljon näy. Mä kehitin metayliopisto-konseptin sen takia, että se olisi aivan täydellinen vastakohta yliopistorakenteelle, mikä tässä vasemmalla puolella tulee vastaan. Koska puhutaan yhteisestä hyvinvoinnista, kokonaisoptimista, päällekkäisyyksien välttämisestä, ei osaoptimoinnista, vaan kokonaisoptimoinnista. Kestävistä arvoista. Siinä on tämä porukka, joka tyytyväisenä sitten miettii yhteistä hyvää. Ja systeemiajattelu yhdistää kaiken tiedon, se vaan ajattelee sitä kiinni, mitä hän voi siihen saada kokoon. Ja sen pohjalta voi harjoittaa idealismiakin, myöskin tätä jogin ajattelua, riippuen näistä ajattelijoista, minkälaisen tavoitteen he ottavat. Nimenomaan rajattomasti, että ei katsota, että mikä liittyy julkisen sektorin alueelle, mikä sosiaali- ja terveyshallinto. Kaikki on yhteistä. Ja yhteistä ennakkoa tähän kaikki liittyy kaikkeen teemaan. Että kaikki ei ole niin kuin näyttää. Maailma ei olekaan niin lokeroitunut kuin kuvitellaan, vaikka nuo yliopistot ja oikeastaan tuo sillä lailla esille. Täällä meillä on tämmöinen symboli, joka on yksittäinen asia. Toisella puolella on toisinpäin kääntyneenä kaikki maailman asiat. Ne liittyvät toisiinsa. Ja perinteinen tieteen käsitys on, että meillä on se uskomus jostakin, on tietty määrä älyä, järkeä, jonka perusteella voidaan perustella uskomus todeksi tai epätodeksi. Jos se muuttuu todeksi, niin se on tietoa. Sitten seuraava taso tässä on, että jos meillä on tietoa, no järjestelmä, joka kuvaa tietoa ja systeemeitä, ja sitten sieltä löytyy referenssejä tiedosta tietoon, eli ristikkäisyyksiä, vuorovaikutuksia, niin päästään kokonaisvaltaiseen käsitykseen. Ja holismi muodostuu kokonaisuutena myös sieltä ylhäältä päin, mitä kaikkea asioita tulee täällä voimaan, jota täältä yksittäin summaamalla ei löydy. Ihminen on joukko kokonaisuudesta, maailma on joukko ihmisiä, eläinkunta koostuu heimoista, suvuista, lajista, yksilöistä, niin kuin tämä jaksollinen järjestelmä kertoo.
vulpes tarkoittaa kettua. Ja sitten ajattelun taksonomiatkin on kehitetty. Tämmöinen esitys, tässä on 2 esitystä. Tietämys, muistaminen, ymmärtäminen, soveltaminen, analysointi, synteesi, evaluointi ja luominen. Jos tietää jotain ja pystyy ymmärtämään sen, soveltamaan sitä analysoimalla, tekemällä sopivasti synteesiä, niin voi luoda uusia ratkaisuja, minkä tämä video myöskin motivoi. Eli jos ymmärtää elämän yhteiskunnan toisella tavalla, paremmalla tavalla mielestään, niin sitten voi lähteä luomaan niitä ratkaisuja, kehittämään, soveltamaan. Tässä on Bowdingin hierarkia, joka on erityisen kattava, lähtee yleisestä systeemin käsitteestä, mitä minäkin tuon Kurdisen tekniikkana esille. Siinä on kojastotyyppiset systeemit, säätyvät systeemit, avoimet itseään ylläpitävät systeemit. Sen yläpuolella on vielä yksi systeemitaso ennen eläimiä ja siitä on seuraava ihmiset, sosiaaliset organisaatiot. Ja kohtana 9 tuntematon. Sitä me emme tiedäkään. Olkoon näin. Kompleksisuus kasvaa ylöspäin mennessä. Sitten Metallipiston Teemun mukaan 2 parasta kuvaa. Toisella puolella on yksilöllisyys ja toisella puolella on koko maailma. Täällä puhutaan privatisoitumisesta. Tällä puolella on koko maailma ja sitten siellä on erilaisia lohkoja, sektoreita ja näkökulmia, lukemattomat määrät täällä maailmassa tietystikin. Jos puhutaan pelkästään privatisoitumisesta, niin se tarkoittaa osaoptimointia, joka siellä voitot, hyödyt siitä kasaantuu tietyille henkilöille ja tahoille, yrityksille, valtioille. Ja sitten jäljelle jäävät resurssit, ne jää mitkä jää sieltä. Eli kokonaisoptimi on sitä, että otetaan enemmän huomioon tätä kokonaisuutta. Ja sitten mennään kakkosvaiheessa vasta tänne privat-puolelle. Mitä yleistä erikoista tähän kaikilla vaikuttaa kaikkeen teemaan kuuluu, niin jokainen ihminen luulee olevansa ymmärtäväinen, avarakatseinen, parempi kuin naapurinsa ja kumppaninsa. Se on vähän tämmöistä luontaista itsekuntaa. Ja maailmassa on kohta 8 miljardia ihmistä, jotka ajattelee yhtä ylpeästi. Sitten jokaisella on vain rajoitettu koulutus, niin kuin tuossa äskeisessä kuvassa oli, että mä olen sosiologi, mä olen lääkäri, mä olen hammashoitaja ja näin edelleen. Maailma muuttuu valtavaa vauhtia, suhdanteet, tekniikat ja näin edelleen. Ja luonto ei voi niin hyvin kuin aikaisemmin. Varallisuus siirtyy epätasa-arvoisesti tai ei siirry ollenkaan, mikä on se pahin tapaus. Ja sopii kysyä filosofisesti, tietääkö ihminen tarpeeksi, että pystyy korjaamaan väärinkäsityksiä. Tässä on Ken Wilberin integraaliteoriasta kuva, jossa ihminen on tämä I, subjekti. Hänellä on ajatuksia, tunteita, muistikuvia, havaintoja, välillisiä vaikutuksia, heijastuksia. Seuraava taso hän laajentaa omaa käsitystään me-käsitteeseen. Siinä puhutaan jaetuista arvoista, merkityksistä, kielestä, suhteista. Se on sisäpuolta. Sitten kun mennään ihmisestä ja me-käsitteestä ulkopuolelle, niin puhutaan it-termistä. Sitten puhutaan objektista. Myös ihmisen oma kroppa on tavallaan objekti tietyllä tavalla. Se voi olla näkyvä. Ja siihen liittyy taitoja. Ja it tarkoittaa interobjektiivista asiaa, että siihen liittyy systeemit, verkot, teknologiat, hallinto. Kaikki, mitkä ei kuulu tähän omaan. Se on interobjektiivinen. Ja systeemiajattelu erityisesti paneutuu tähän it-sektoriin ja voi siirtää jopa tätä we-sektorista tänne tietoa, käsitteitä, joita voi muotoilla. Esimerkiksi voi ajatella omaa perhettä, omia lapsiaan tämmöisinä verkoston jäseninä, miten heidän kuuluisi toimia. Se on osa systeeminen konstellaatio, osa tämmöistä ihmisten välistä systeemiajattelua.
systeemiajattelu auttaa tutkimaan mitä tahansa. Silloin se sopii kaiken teorian ajattelun alustaksi. Voi ymmärtää maailmaa. Ja taustaa sillä on 50-luvulta lähtien. Mä olen erityisesti kehittänyt skeemoja, esityksiä ja myöskin tämä videoplatformi, jonka avulla voi selittää melkein mitä tahansa. Ja näinpä Meta-yliopisto esitteleekin näitä asioita ja nimenomaan tämmöistä täsmäoppimisen tekniikkaa. Se tarkoittaa learning on demand. Voidaan ottaa tavoitteeksi mikä tahansa asia, lähteä miettimään sitä hakemalla tietoa mistä tahansa. Tietysti mahdollisimman hyvistä lähteistä. Kuka tahansa voi alkaa tekemään sitä, kun ensin vähän perehtyy. Ja tällä on pohjana IT-ala. Eli ei mitään huuhata, vaan sieltä löytyy tosiaan jämäkköjä, tekniikoita ja periaatteita, minkä perusteella kurssisenia on alettu kehittämään. Ja monenlaisia kaiken teorioita ja universaalia teorioita on tieteessä esitetty ihan arvovaltaisilla lähteillä, Aristotelesta lähtien. Boudingin teoriat oli äsken tuossa, fysiikan, kvanttifysiikan teoriat, Hawkins ja kosmologia, informaatioteknologia. Sieltä näitä teorioita löytyy, jotka periaatteessa on niin mahdollisimman laajoja kuin voi olla. Tässä on leffa Hawkingsista. Vuosi sitten katsoin, se olisi vaikuttava. Demingin kierrosjakso on yksi tieteellisen tarkastelun menetelmä. Niitä on muitakin, mutta mä olen käyttänyt näissä videoissa tätä. Ja tämä tarkoittaa sitä, että meillä on tämmöinen jakso, act, plan, do, check, että perusteella toimitaan. Ensin aktivoidutaan ja sitten pyritään toimimaan niin, että check-vaiheessa saadaan selvitä, onko se homma mennyt oikein vai eikö se ole. Ja study-sanalla voidaan korvata tuo check-sana. Se onkin väärin, tuo tarkoittaa check-sana. Ja tämä perinteinen kierros alkaa monessa esityksessä plan-vaiheesta, mutta se voi alkaa myös act-vaiheesta, koska nämä toimii iteratiivisesti toisiaan tarkentaa. Esimerkiksi voitaisiin ajatella liikennekolareita. On ajettu kolareita nostorenkaalla tai ilman nostorenkaita, paljonko on eroja, mikä on syynä korjauksiin, kolareihin ja näin edelleen. Ihan käytännön miettimistä. Ja tutkimiseen voi alkaa plan-vaiheestakin, että alkaa selvittämään, että mitä on selvitettävää, mitä kolareita on ja nostorengasongelmat, ja sitten tehdään näitä kierroksia, kun saa ratkaistua sen. Voi tehdä vaikka tutkimuksen ja julkaista jossain foorumilla, vaikka tieteellisellä foorumilla. Ja sitten tämä tieteellisempi lähtökohta on tämän tyyppinen, että me aktivoidutaan tekemään jotain, tehdään siitä suunnitelma, sitten ruvetaan tehdä se varsinainen työ, ja sen jälkeen tutkitaan, että mitä saatiin aikaiseksi. Ja tässä on tieteen tarkastelukulma, että se antaa hyviä tuloksia, jotka on vakuuttavia, jos nämä asiat tuodaan esille tarpeeksi avoimesti ja rehellisesti. Ja tämä voi johtaa esimerkiksi jatkuvan parantamisen teknologiaa, jota käytetään laatutekniikassa paljon ja IT-alalla hyväksi. Eli ensimmäinen kierros tehty, sitten toinen kierros ja kolmas. Sitten saadaan uusi standardi. Toinen pykälä on jo paljon parempi kuin aikaisempi. Näin voidaan kehittää systeemiajattelullakin omaa käsitystä vaikkapa Euroopan taloudesta. Kaikki liittyy kaikki. Study-kierroksessa tässä ensin on aktivoiduttu, sitten on tehty suunnitelmaobjektiivi ja suoritetaan suunnitelma täällä do-vaiheessa. Katsotaan ongelmia, tehdään data-analyysi ja täällä sitten täydennetään analyysi, verrataan tuloksia ennusteisiin, mitkä täällä aikaisemmin on tehty ja summataan mitä on opittu, näin kuin tämä video myöskin tekee. Summataan lopussa mitä hienoa on saatu aikaan. Ja jos on kyse siitä, että onko systeemiajattelu jotain huuhata vai ei, niin jos siinä käytetään tieteellistä menetelmää, niin ei tämä ajatteluprosessi mitenkään huomioon sitä, pikemminkin sieltä tulee uutta potkua inspiraatiota, jolloin siinä tapauksessa
tuloksella on tieteellistä arvoa, mutta vastuu on aina tutkijalla laadusta, päättelystä, näin se. Systeemiajattelu inspiroi, antaa uusia ideoita ja kokoaa asiat yhteen, kaikki liittyy kaikkeen, nimenomaan se periaate on erityisen hieno. Nyt sitten mennään aktivoitumisvaiheeseen ja siinä on olennaisia kysymyksiä, että minkälaisia asetelmia on olemassa, ymmärtää kaikki. Ja yksi tämmöinen tavoite on esittää kaikki mahdollisimman lyhyesti, että miten kaikki voidaan kertoa ehkä muutamalla sanalla, teorialla, kuvalla. Systeemiympäristö tarkoittaa, että siellä on osia, ja systeemit muodostavat tämmöisen yhdessä asetelmassa tämmöisen supersysteemin, joka on sen ympäristö, jonka sisällä ne komponentit on. Jokaiselle joukolle kohteita voidaan määritellä semmoinen kotipaikka, missä ne on, looginen käsite tai myöskin tämmöinen megamalli, joka IT-alasta lähtöisin oleva termi, jossa on aloitustaso ja sitten operaattori tai relaatio, joka yhdistää näitä toimijoita sillä X-tasolla ja sitten saadaan tuloksia. Tässä kuvassa videoaihe on ykkönen, lähdetään liikkeelle siitä ja sitten sieltä löytyy sopiva teoria, sopiva inputti ja sitten näitä operaatioita, haarautumisia nimenomaan, jonka perusteella se lähtee muodostamaan, mitä haetaan. Iteraattori on tämmöinen hakukomento, niin kuin netissä on erilaisia hakukomentoja. Ja kun laitetaan käynnistää hakukomento, niin sitten sitä dataa alkaa pyörimään. Se tulee 1 tai 10 tai miljardin tapausta tai vieläkin enemmän. Ja tuloksena hakukomennosta saadaan tulosjoukko. Se on hyvä esimerkki, kun tietokanta haku, josta haetaan vaikka tiettyjä kirjoja tietyllä nimellä tai tekijän nimellä. Ja tuloksena saadaan jotain, se on pragmatiikkaa, katsoja arvioi sitten hyödyn. Tämä on hyvin yleinen periaate. Tämä liittyy olennaisesti, kun reason tekniikkaan tai kaavakuvaan, niin sen takia se tulee esille. Ja megamalli on sen tyyppinen toiminto, joka hakee just tällä lailla tietoa. Ja siellä voi valikoida myös sen teorian, minkä perusteella haetaan, eli näkökulman, jolloin se on kaikki mahdollisimman joustava. Ja tämä megamalli voidaan pukea taulukkomuotoa ja se voidaan määritellä hyvinkin tarkkaan, mikä se on. Jos se on monimutkainen ja monitasoinen, niin tarvitaan tämmöisiä alatekniikoita. Jotta siitä tulee nyt prosessi, joka toimii, ruksuttaa näitä vaiheita yhdestä n, se on askel K, joka tehdään vaikka kuinka monta kertaa. Sitä kautta tulee malli ja sitä mallia voidaan käyttää ja sitä kautta tulee tulokset. No niin, tässä on tämmöinen supersysteemi. Ja supersysteemi on sitten se tulos, mikä siitä tulee. Tulosjoukko, josta saadaan hyötyä. No niin, tämmöisiä tekniikoita on jo käytössä osittain tai kokonaan netissä HTML-kielessä. Siellä on tietty select-komento, samoin SQL-kielessä. Semanttinen web ja Google-hakukoneissa on erilaisia tietynlaisia megamalleja tai sen osajoukkoja. Ja tämä nimittäin kaikki liittyy kaikkeen. Jos tämä konsepti määrittelee itselleen tarpeeksi yleisellä tasolla, niin sieltä löytyy kaikki mahdollinen tieto, vaikkapa kaikki asunnot, mitkä on myynnissä maailmanlaajuisesti. Ja sitten jos lähtee koko maailmaa ajattelemaan, niin ihmiset on aina aika tärkeä asia. Mitä yhteistä hyötyä kaikki maailman asukkaat voi toisistaan saada. Silloin puhutaan pragmaattisesti hyödystä, kun on tämmöinen tarkoitus. Se on kaavakuva ja on koottu maailman väkiluku, se on 7 miljardia ihmistä. Mitä yhteistä ne tekevät tai mitä erilaista ja mitä heidän pitäisi tehdä. Ihmisten tulisi palvella toisia ja kehittää yhteiskuntaa. Tämä on Meno esittämä ehdotus tässä. Ja maailmassa on 2 miljardia vauvaa, melkein 2 miljardia palveluelinkeinonharjoittajaa, 1,5 miljardia maanviljelijää, 800 miljoonaa teollisuustyöläistä, melkein 600 miljoonaa eläkeläistä ja työttömiä on
yli 400 miljoonaa, eikä se on valtavan paljon. Saman verran suurin piirtein on yrittäjiä. Ja jos ihmiset palvelisivat toisiaan, niin tietyllä tavalla ne palveluita siirtäisivät paikasta toiseen, henkilöltä toiselle. Ja tämä saman kuvan kun laittaa toiseen muotoon, kun mä sanon, että kaikki liittyy kaikkeen. Kuvatkin voidaan tehdä omaan muotoon, jos meillä on tämmöisiä sopivia kuvaformaatteja. Meillä on tämmöinen globaali taso, joka tästä puuttuu. Sitten yrittäjätaso. Yrittäjä 1, siellä on 400 miljoonas yrittäjä. Näitä on tässä käytännössä 400 miljoonaa. Sitten on toimialoja. Ei ole lueteltukaan montako niitä tässä on, mutta niitä voi olla n kappaletta. Maatalous 1 toimiala. Ja sitten työntekijöitä tällä ensimmäisellä yrityksellä on 10, toisella on sitten lisää ja sitten täällä on loput 1,8 miljardia liittyy sitten jonka toiseen siihen viimeiseen yritykseen. No niin, nämä megamallit supersysteemistä äsken oli puhetta, niin ne, jos hakee näitä tietoja, järjestää sopivalla tavalla. Ja alimmalla tasolla täällä on sitten ihmiset. Työntekijä on ihminen tietysti. Tämä on palveluelinkeino-ihminen. Siinä on muutama vauva. Sitten siinä on eläkeläinen ja tällä ei ole työtä ollenkaan. Sitten siinä on tämä on palveluelinkeino-ihminen myöskin toisesta maanosasta ilmeisesti kuin toisen värinen. Ja jos me lähdettäisiin tällä tavalla koko maailmaa ajattelemaan, että meillä on tietty joukko ihmisiä ja resursseja, niin menestyvä maailmanyhtälö voitaisiin rakentaa, mikäli resursseja on tarpeeksi siihen. Ja sitä voi miettiä, että onko resursseja tarpeeksi, onko halua ruveta hyödyttämään koko maailmantaloutta, että jokaisella olisi töitä ja jokaisella olisi ruokaa ja asuntoa. Systeemiajattelun tarkoituksena on tietyllä tavalla rikkoa näitä perinteisiä ajattelun rajoja ja hämmästyttää. Se on hyvä määritelmä. Tämä on hyvin holistinen näkökulma koko maailmaan. Kokonaisuuden hahmottaminen on yksi päätarkoituksia. Emergenssi, eli mitä isoa löytyy, kun pienempiä osia yhdistellään. Jos meillä on tässä tämmöinen rompekasa, jossa on kaikenlaista romua, voiko niistä rakentaa hienon polkupyörän? Tulee emergenssia, jos se polkupyörä lähtee vielä toimimaan, mutta jos se jää jotenkin risaksi ja on valittu vääriä osia, niin se täysin arvoton ja myöskin tämä kasa on silloin arvoton. Pragmatiikkaa tässä on päästä ajamaan pyörällä. Systeemiajattelun tarkoituksena on hämmästyttää. Se on hyvä tarkoitus sille. Löytää sellaisia tarkastelukulmia, mitä ei yksistään pysty tekemään. Jos se pystyy hämmästyttämään, niin meillä on attention, huomio. Ja jos alkaa herättää mielenkiintoa, niin tämä henkilö, joka huomaa, että pyöriä voi tällä tavalla rakentaa, niin se voi perustaa firman ja rupeaa toimimaan. Tämä on yksi esimerkki. Emergenssiä löytyy maailmassa niin paljon, että vaihtoehtoja yrityksille on. Niin kuin noin 400 miljoonaa yrittäjää maailmanlaajuisesti on. Ja sitä kautta päästään tähän parantamiskeinoon. Meillä on action, sitten act, sitten suunnitelma, tekeminen ja tarkastaminen. Systeemiajattelu on luonteeltaan myöskin palapelin rakentamista, mutta on se jotain muutakin. Mutta palapelin rakentaminen on yksi hyvä esimerkki. Ja tässä on hertainen videosysteemiajattelusta, joka löytyy Meta-yliopiston sivulta. Tämä löytyy osoitekin. BE Environmental on sen kehittänyt. Ja tässä palapelissä on näköjään palaset vähän väärin. Ainakin 3 palasta tuntuu olevan väärin. Siinä on jotain mennyt mönkään. Ja jos meillä on tämmöinen malli, jossa on joukko palasia, niin se voi muuttaa kurssimuotoa hyvin helposti. Mietitään, miksi palapeli on tehty tai miksi sitä pitäisi ratkaista. Tietopalapeleistä on olennaista, että pystyy aloittamaan homman. Sitten tarvitaan aistikokemuksia, näköaisti, mahdollisesti muitakin aisteja. Palapelin kokoaminen on kukin omalla strategiallaan. Inputteja tulee tähän, jotta sitten voi miettiä, että tuleeko siitä onnistunut niin sanottu risteytys. Ja tässä puhutaan elefantista, niin onko siellä ne osat risteytyykö ne oikealla tavalla.
tarkoittaa organisoitumista. Ja kun meillä on tietynlainen rakenne siitä palapelistä, niin käveleekö se, syökö se, tämä ei varmaan syö oikein, kun siellä on käärme, näin edelleen. Ja yrityksiä ja erehdyksia tarvitaan, jos tämmöinen mielenkiintoisempi tehtävä. Ja lopulta kysytään, että onnistuiko se. Loksahtiko se kohdalleen. Ja palapeli alla voi olla alempia systeemeitä palapeliä, niin kuin Rubikin kuutio, niin siellä on alatehtäviä ja alatehtäviä, että se ratkaisu löytyy. Kun on tehty joku kierros, tehty tiettyjä siirtoja, niin sitten tarvitaan ehkä uusia yrityserehdyskierroksia, eikä valita uusi palapeli. Ja tässä toistuu tämä sama kuvio. Ja tätäkin voi tutkia tieteellisenä näkökulmana ainakin empiirisesti, jos haluaa. Ja sitten minkälaista on, mitä tieteen kriteereitä liittyy palapeliin, tai voi yhdistää näistä kahdesta asiasta, niin korrespondenssi tarkoittaa sitä, että tämä kuva on jonkunlainen osajoukko todellisuudesta. Jos se näyttää oikealta elefantilta ja kuvassa on väärä, niin silloin korrespondenssi ei toteudu. Eli se on vastaisuuden miettimistä. Koherenttius tarkoittaa sitä, että osat on toistensa kanssa aukottomasti sopivia, eli siellä ei tule notkahduksia. Tässä selvästi on näitä epäkoherentteja tapauksia. Konsistenssi tarkoittaa sitä, että sen sisältä löytyy yhdenmukaisia ennustettavia alarakenteita, jotka on sopusoinnussa keskenään. Ja kuva on nyt tietysti taiteilijan tekemä, että se on taiteilijan vapautta käytetty. Konsensus tarkoittaa, että se on yhdessä tuumin, voidaan todistaa, että muutkin ovat samaa mieltä silloin, kun se on tehty, että se on oikein. Pragmaattisuus tarkoittaa, että siitä saa jotain hyötyä, vaikka esimerkiksi opettavaa hyötyä. Ja tieteen kriteereistä vielä nämä 5 tärkeää. Occammin portavetsi, että teoriassa ei saisi olla yhtään ylimääräistä elementtiä. Niistä kahdesta teoriasta parempi on se, jos on vähemmän elementtejä, jos ne muuten on samanlaisia. Ja relevanttius, että sitä voi soveltaa. Voiko sitä soveltaa laajastikin? Jos on hyvä geneerinen periaate, niin sitä voi soveltaa todella laajasti. Onko se rahoituskelpoinen? Tieteessä puhutaan siitä, että teorian pitäisi pystyä, pitäisi olla rahoituskelpoinen, niin silloin sitä pääsisi tutkimaan ammattimaisesti. No niin, se oli palapelistä ja tieteestä ja tieteen kriteereistä. Ja sitten tämän tyyppistä ideaa voi soveltaa, kehitetään palapelejä yhteiskunnasta ja mielikuvituksesta on vaan kiinni. Tässä on yksi palapeliehdotus, jonka mä oon kehittänyt tietystä yrityskonseptista. Meillä on tässä vasemmalla yrittäjä, sitten meillä on sidosryhmä ja ympäristö. Sitten meillä on pelikenttänä markkinat ja sitten on pelureita, systeemeitä, subjekteja, jotka siellä markkinoilla toimivat, jotka tuottavat jotain objekteja. Sitten meillä on myyjä, se voi olla tämä sama subjekti ja ostaja, niiden välillä tapahtuu tilaus, reaalirahaprosessi. Ja sitten tarvitaan vielä kehittäjäidea ja idean toteuttaja, jos me halutaan uudistaa tätä systeemiä, parantaa toiminnan tulosta. Sitten tarvitaan toteutuksen soveltamiseen osaamista ja se varsinainen suorittamisvaihe, missä tämä valmistuu, tämä objekti. Ja tässä on pieni taulukko, jossa on 4 riviä ja 3 saraketta. Ja tälläkin voi kuvata jo aika hyvin pelikenttää. Tämä muistuttaa business model canvasia, eli yritysten tämmöistä perinteistä suunnittelumallia, mutta kehittämällä tätä mallia, parantamalla, syventämällä, saadaan ihan omanlaisen malli, joka on kaikki liittyy kaikkeen, vaikkapa kokonaiselle ekosysteemille. Ja siinä tarvitaan systeemiajattelun taitoa, tietynlaista IT-jäsentämistä. Ja tässä onkin Stafford Beerin muistoksi kehitetty tämän tyyppinen peli, jossa meillä on tehdas ja sitten siinä on toimitukset, jakelija, tukkukauppa ja tilausten lähettäminen
tämmöinen prosessi, teollisuusprosessi. Siinä voi simuloida näitä toimitusvalmiuksia, että kuinka tehokas tämä systeemi keskellä on. Ja eri opiskelijat voi täällä toimia omissa rooleissaan. Niin tämä on samantapainen kuin tämä taulukko, mutta mä oon piirtänyt tämän sillä lailla, että se on asiakaslähtöinen, moderni, eikä tämmöinen tyrkyttävä työntötaloussysteemi. Tämä on vanhentunut malli. Eli tämä pitäisi kääntää toisinpäin. Ja kun se kääntää toisinpäin, niin se olisikin näin, mutta nämä kirjaimet on nurinpäin. Eli en lähtenyt tätä kääntämään suomeksi tai toiseen muotoon. Joka tapauksessa niin tämä on systeemiajattelu. Me lähdetään miettimään näiden asioiden välisiä suhteita. Kaikki liittyy kaikkeen. Ja toivottavasti mahdollisimman hyvin, että markkinat alkaa toimimaan tässä. Subjektit, objektit, ostajat ja myyjät. Ja näistä aikaisemmista elefanttipeli, tämä tehtasimuulainen peli ja tämä taulukko liittyy toisiinsa ylimmällä tasolla, abstraktilla tasolla. Ja sekin on erityisen hyvä, että voi sillä tasolla toimia. Sitten voidaan syventää ajattelua. Tällä taulukolla on etuja, koska se kuvaa mahdollisesti mielentiloja, riskiä, haasteita, toimijoita, niiden välisiä kitkoja. Eli se menee sinne käytännön arkeen. Ja tätä kautta voisi rakentaa tämmöisiä gamification-sovelluksia ja semmoisia yritysekosysteemipelejä, jotka on järkevämpiä kuin tämä Beerin peli. Nyt me käsiteltiin jo tämä aktivoitumisvaihe ja sitten suunnittelu. Miten suunnitellaan, että kaikki liittyy kaikkeen. Tutkitaan reittejä, mitä kautta kaikkia voi yhdistää. Ei sen kummempaa. Sitten meillä on näitä systeemeitä. Yhteiskunta, minkälainen se on. Meillä on maaosat ja niissä on erilaisia ihmisiä, jotka eri verkostoissaan toimii. Ne saattaa olla samassa yrityksessä tai sitten muissa verkostoissa. Sitten meillä on esimerkiksi Best Analysis, joka tarkoittaa, että meillä on politiikka, talous, teknologia, sosiaali, eli yhteiskunta. Ja tämä analyysi tarkoittaa, että yhdistetään nimenomaan näistä sektoreista kaikki kaikkeen. Ja erilaisia business-lyönteitä on business to business, business to consumer, consumer to consumer, sitten society to business ja näin edelleen. Yhdistelmiä voi tulla lisääkin. Kombinaatioita riittää. Sitten meillä on EBN, Uber, open source, yhteisöt ja näin edelleen. Tämä lisääntyy hyvin paljon, että on tämmöisiä peer-to-peer-verkostoja. Tämä henkilö ostaa majapaikan toisesta paikasta ja näin edelleen. Ja sitten se tilaa lähestyltä Uber-taksin ja näin edelleen. Sitten on näitä Wikinomics-tyyppisiä yhteistyökollaboratorio-yhteisöjä, että kuinka verkostot alkaa yhteen toimimaan ja vertaistyö tulee varmaan entistä arvokkaammaksi, jolloin tavallaan semmoista isosta megayrityksestä ollaan luopumassa ja siirtymässä pienempiin yksikköihin. Tässä on makrotalous, kuinka yhteiskunta toimii. Puhutaan kokonaistulosta, vienti, verot, säästöt, tuonti. Olennaisia asioita, minkä perusteella valtio tekee budjettia. Nämä budjetit eivät ole kovin tarkkoja tai ne on aika teoreettisia ja konemaisesti ratkaistuja, koska nämä best-analyysit ei toimi. Ei päästä tarpeeksi sisälle ihmisten ajattelumaailmaa. Ja mitkä sitten on suurimpia metataso-ongelmia, se tarkoittaa ongelmien periaatteita. Ja onko niille metaratkaisuja? Minusta filosofisempaa pohdintaa. World Economic Forum on nimenomaan tehty sitä varten, että näitä kaikkein suurimpia ongelmia se lähestyy, yrittää ratkaista. Täältä löytyy Christine Lagarde, esimerkiksi IMF:n johtaja ja monta muuta tutun näköisiä henkilöitä taitaa olla. No niin, kompleksisuuden purkaminen on yksi meta-ongelma. Se ratkeaa, kun aletaan analyyttisiksi, eli aletaan purkamaan näitä ongelmia menemällä alemmas. Divide et impera, eli hajota ja hallitse periaate on yksi mahdollisuus. Reaktiivisuus, stokastisuus. Maailma ei ole ennustettavissa. Kaikki näyttää tapahtuvan satunnaisesti. Toimivaa kaosteoriaa ei ole olemassa, eli se on semmoinen tosiasia. Tiedemiehet ei tämmöistä pysty ratkaisemaan. Mutta tarvitaan sattumanvaraisuuden hallintaa ja erilaisia keinoja eri tilanteissa vähentää kriisejä ja ongelmia.
politiikkaa, yhteiskunnan eri periaatteita tarvitaan varmasti. Sitten yhteinen suunnitelma puuttuu. Suomestakaan ei löydy välttämättä hyvää elinkeinosuunnitelmaa, eikä monesta muusta maastakaan, ja EUlla ei ole yhteistä suunnitelmaa oikeastaan kunnolla enää. Tarvittaisiin ihanteellinen yhteissuunnitelma. Ja nämä voi tuoda jo apua, kun meillä on ensin purettu ongelmat auki, sitten vähennetty sitä kaosmaista piirrettä tietyllä kontrollointikeinoilla, niin sitten yhteinen ihanne voi löytyä. Sitten vielä 4. meta-ongelma tässä, että on ristiriitaisia odotuksia, erilaisia poliittisia asenteita ja käsityksiä maailmantaloudesta ja ihmisistä. Eli mennään ihmisen ajattelun tasolle. Ja tässä voi auttaa sivistys ja koulutus, vaikkapa tämä systeemiajattelu. Hyvät esitykset millä tahansa foorumilla, myöskin täällä World Economic Forumilla, jos siellä esitetään erityisen hyviä perusteita, niin ehkäpä ne alkavat vaikuttamaan. Mutta heräämisen tulee alkaa myöskin kansasta, koska kansa voi vaikuttaa vähintäänkin vaalien kautta ainakin jonkun verran. Ja verkostoitumalla hyvät ihmiset voivat luoda hyviä teorioita tai hyviä käytäntöjä. Sitten on olemassa tämmöisiä metateorioita, jotka kokoaa yhteen eri ajattelutapoja, semantiikkoja ja skeemoja. Ja visuaalisuus on siinä hyvä tapa viestiä tehokkaasti. Tässä on nyt yksi esimerkki, biomatrix-teoria. Ja siihen liittyy toistasataa erilaista kaavakuvaa ja käsitettä, semmoinen kokonainen joukko erilaisia elementtejä, ajattelun eri tapoja ja välivaiheita. Mä olen tämän metateorian tämän osan taulukosta muuttanut sanalliseen muotoon. Täällä kysymys hierarkiasta, tuolla puhutaan osasta hierarkiaa. Sen yläpuolella 3 hierarkiakerrosta, sen alapuolella on 2 kerrosta. Ja tarkoitus on saada tämä kaikki toimimaan hyvin. Sitten se on meille kaikille kyllä tuttu. Sitten haasteita voi tulla systeemi ylhäältä päin, alhaalta päin, ja sitten siellä systeemin keskellä on se, missä päätökset tehdään, ja sen yläpuolella on tuossa 3 kerrosta. Ja sitten vaihtelee, mitkä ne on. Ja tavoitteet ja tulokset voi kuvata nuolina eri tasoilla, riippuen minkälaisista tavoitteista ja tuloksista on kysymys. Systeemi voi olla reaktiivinen, eli jos systeemi vaikuttaa toiseen, toinen vaikuttaa taas toiseen. Ne voi olla vaikka poliittisia pukareita tai sitten yhteistyöhenkilöitä. Tuo musta nuoli tarkoittaa, että siinä on se asia kiinnostunut piirretty mustalla. Sitten tämä ylempi taso, siellä on ilmeisesti johtaja ja sitten alapuolella on ne tiimijäsenet. Systeemi on verkosto, tässä on verkosto mattona ja sitten siellä on näitä toiminnallisuuksia ja hierarkiaa ja systeemien välisiä riippuvuuksia. Sitten systeemin näkökulmiin liittyy osanäkökulmia. Tässä mennään tänne päin, siellä on se pestle, politiikka, talous, yhteiskunta, lainsäädäntö, luonto ja mitä kaikkea niitä onkaan. Ja jokaisen sisällä voi olla lisää osanäkökulmia. Ongelma voi olla joukko osa-ongelmia. Tässä se pääongelma, siinä on esimerkiksi Etelä-Afrikan kaikki tämmöiset pahimmat vitsaukset, tämä on etelä-afrikkalainen teoria, ja kuinka joku isompi punainen ongelma täällä, miten se liittyy kaikkiin muihin asioihin, käsiteanalyysiä. Sitten emergenssia on luonnossa veden jäätyminen, sulaminen, kiehuminen. Eli se elementti, aine muuttaa olomuotoaan, se on emergenssia. Yksi esimerkki. Ja luonnossa ja yritystoiminnassa tapahtuu tämän tyyppisiä samanlaisia asioita. Ja on hyvä, parasta tietoa melkein ymmärtää näitä suhteita sieltä elämästä. Tämä on tietynlaista visuaalista leikkiä, piirrellä kuvia, mutta tätä kautta ongelmanratkaisu alkaa tavallaan niin kuin palapelin pelaamisena. Niin kuin Albert Einstein on mielellään käyttänyt näitä tekniikoita aikanaan. Sitten mennään do-vaiheeseen, eli ruvetaan sitä kaikkia yhdistämään, miten se toimii. Erilaisia yhdistämiskäsitteistöjä on olemassa, niin kuin tämä yin ja yang, kokonaisuus sen osat. Ihminen on siinä
palapeliosana tämä kaiken maailman ihmiset yhdistettynä, mitä he tekevät. Erilaisia yhdistämistapoja on paljon. Tässä on tämä integral-teoria, jossa ihminen ja me ja muut kuvattu. Luonnon taksonomia. Alkuaineilla on taksonomia kemiassa. Sitten ajattelun taksonomia löytyy siitä, joka eri tavalla voi yhdistellä eri tasoilla riippuen minkälaisia ihmisiä on, minkälaisia kohteita on olemassa. Sitten Bowlingin taksonomia. Niin nämä on niin sanottuja operaattoreita, joilla voi siirtyä systeemistä toiseen. Sitten yksittäistä ihmistä voi ajatella syrjäytymisestä, vapautumisesta, samaten yritystä. Onko se avoin vai suljettu? Ihminen koostuu neuroneista, jotka sitten laajentuu. Meillä on täällä henkilö, naapurusto, yhteisö, ammatti. Gaia tarkoittaa koko maailmaa ja kosmos tarkoittaa avaruutta. Työntekijä lähtee siitä omasta paikastaan, kuuluu johonkin miehistöön, eli sen henkilöstöön, kuuluu työpajaan, osastoon, firmaan ja näin edelleen. Näitä jaksoja löytyy. On mahdollisesti mukana maataloudessa, kaivostuotannossa ja näin edelleen. Sitten tässä on Stafford Beerin robotti, joka on tietynlainen miniatyyrisysteemi. Siinä robotissa on tietynlaisia elimiä, jotka nykyaikana voi olla chippejä, pienostietokoneita, digitalisaatio menee yhä pienempiin komponentteihin, yleensä antureita ne voi olla, jotka sitten keskenään muodostaa kokoonpanoa. Tämä on reduktionismia. Tämä vastaa tietyllä tavalla ihmistä, vaikka se on robotti. Ja minkälainen sitten on tämä systeemin ihannetila, niin systeemien teoria nimenomaan biologian puolelta on lähdetty selvittämään erilaisia automaatioasteita. Erilliset ulkoisesti järjestyvät systeemit on täällä toisella puolella, eli ne on epäitsenäisiä, ja niitä ohjataan ulkoa niin kuin tämä robotin eri jäsenet. Ja toisessa puolella on sitten mahdollisimman itsenäisiä, kun pienyrittäjä, elämäntapayrittäjä on täällä itsenäinen osapuoli, joka on siinä ihannetilassaan todennäköisesti. Hän on tehnyt sitä omaa työtänsä koko ikänsä ja haluaa jatkaa. Symbiootinen systeemi on sen tyyppinen, että se on vuorovaikutuksessa yhteiskunnan niiden omien toimijoidensa kanssa täällä omalla sektorilla. Siinä on niitä eri vaihtoehtoja. Itse organisoituminen on tärkeä kyky yhteiskunnassa, tätä pitäisi kehittää. Eli ihmiset pystyisivät organisoitumaan itse, annettaisiin mahdollisuuksia työllistyä, kehittyä, kouluttaa, opiskella ja näin edelleen. Erityisen tärkeitä taitoja ja yhteiskunnan pitäisi luoda valmiuksia tähän. Sitten avoimesta ajattelusta, niin tämä minun kirjani systeemiajattelun tekniikka tehostamassa arkiajattelua. Se tuo esille avautumista, yhteisöllistä, syyttä luovuutta. Siinä on 5 lukua. Ensimmäinen luku on, se esittelee systeemin. Toisessa luvussa yhteistyön, sitten mallintamisen, voimaantumisen yhteiskunnassa. 4. luvussa kaikki me voimme olla vaikuttajia, ekosysteemit kaikille aloille. Ja kuinka saada resurssit vaikuttamaan mahdollisimman hyvin. Meidän kaikkien panos olisi tässä alhaalla vihreänä nuolella. 5. kohdassa on ihanne kokonaisuuden uudistuminen. Tämän kirjan idea on se, että tämmöinen itsekäs ajattelu, se pitäisi vähetä. Sen ei saisi hävittää sellaista kulttuuria, jossa on jo päästy rakentamaan hieno yhteiskunta. Tässä on Singaporen valtiosta kuva. Se on sinänsä arvokas, että meillä on tämmöisiä instituutioita. Että se ei pitäisi saada hävitä minkään tämmöisen kapea-alaisuuden takia. Ja kysyntä- ja tarjontaprosessista yhteiskunnassa pelkästään on kysymys. Se pitää saada kuntoon. Ja jokainen hyvinvoiva resurssi lisää pääoman kiertoon, mikä tulee myöskin tässä vihreässä nuolessa. Ja systeemisiä lakeja on esimerkiksi Maturana, Varela ja Luhmann. Ja näitä on paljonkin. Ruvetaan vaan toteuttamaan. Näin saadaan ihmisen arvokkuuskin paremmin
esille positiivisten ihanteiden myötä. Sitten systeemisiä ammatteja. No verkostoammatteja meillä on todella paljon. Kaikki me olemme jollain tavalla verkostoissa ja netissä muissa verkostoissa kiinni. Ja systeemeitä on esimerkkinä tässä, mitä voi lähteä pohtimaan itse kukin, on ihminen itse. Siinä on fyysisesti systeemi, monitasoinen systeemi. Sitten perhe on systeemi, konstellaatio. Sitten sopimus on myöskin systeemi, jos tämä henkilö täällä tekee sopimuksen työnantajansa kanssa. Työnantaja on tässä tiimiyhteisö. He muodostaa sitten hyvän tiimin ja sitten siellä on ehkä joku johtaja. Sitten siellä on jäseniä tai sitten se on ihan demokraattinen systeemi. Puu on myöskin systeemi, kasvava systeemi, samaten puisto. Asunto on systeemi, sitä voi hyvinkin ajatella näin. Ja luonto on systeemi yleisesti. Kirkko ja uskonnollisuus, uskonto on systeemi. Ja talous ja politiikka, yhteiskunnan sektoreita sillä tavalla. Ja sitten kokonainen valtio ja valtioliitot myöskin. Ja mikä onkaan ylivalvontaelin yhteiskunnassa maailmanlaajuisesti, onko se tämä World Economic Forum vai onko se YK, nämä on myöskin systeemeitä. Eli tässä olisi työmaalta kenelle tahansa aloittaa systeemiajattelu, mistä tahansa näistä tai keksiä vielä omia. Niistä voi rakentaa itselleensä elämän. No niin, sitten vielä IT-alalle suuntaan pikkusen poikkeama. Viron IT-alan infrastruktuuri. Siellä on rakennettu tämmöinen hieno X-Road-väylä, jonka liittyy 8 tärkeää sektoria, on kuvattu tuossa ylhäällä. Ja palveluita ja erilaisia portfolioita, autentikointisysteemeitä, kortteja, näin edelleen. Valtava systeemi tehty parissa vuodessa, en olen kuullut. Ja se onnistui kai niin hyvin, että sitä on Suomeenkin yritetty tuoda esille ja mielellään myyvätkin. Ja ilmeisesti se Suomessa jonkun verran toteutettukin. Uskalletaanko Suomessa rakentaa tämmöisiä systeemeitä pohjalta asti ihan puhtaalta pöydältä, niin kuin tämä on lähdetty tekemään? Sitäpä sopii miettiä. Ja mä olenkin käynyt valtiovarainministeriössä näitä keskusteluja. Tässä sama on muutettu niin kuin Suomen muotoon 1, 2, 3, 5, 8 erilaista systeemiä, niitä yhdistää tämä väylä tässä. Tämmöisiä on helppo Suomessakin lähteä tekemään. Kyllä meillä osaamista olisi, jos vaan osattaisiin organisoitua ja löytyisi sitä tahtoa. Niin saataisiin kaikki pankkitoiminnat ja muut vastaavat kuntoon, että kortit ja autentikoinnit ja tietoturvat, sen tyyppiset samalla kertaa. Sitten vielä yhteiskuntasopimuksesta. Suomessa viime vuonna alettiin puhumaan sellaista sopimusta, jossa työnantajat ja työntekijät tekevät yhteisiä päätöksiä, minkä perusteella päätettäisiin, että palkat voi nousta ja muuttaako se työaikaa ja työssäoloehtoja. Jos me halutaan lähteä tekemään yhteiskuntasopimusta ihan silleen tieteestä lähtien, niin kartoitetaan asiakastyypit, tietynlaiset osapuolet siellä yhteiskunnassa ja erilaisia ekosysteemeitä, joissa tulee esille win-win-tilanteita, yhdessä voittamisia. Ja kun meillä on tämmöisiä ekosysteemeitä, niin niille tulee tietty suuruuden ekonomia ja sosiaalista pääomaa saa kertymään, joka sen takia ekosysteemit on tärkeitä. Ja tämä on palapelin rakentaminen, niin kuin äsken tuossa oli puhetta. Siellä on kohta muut, jotka ei ole kovin kiinnostuneita, siellä on kohta muut, ja sitten siellä on osapuolia, jotka on todella kiinnostavia, joiden kanssa se saadaan syötyä synergia-aikaa. Tässä oli parannettu versio sitten Stafford Baileyn mallista, jossa puhutaan fyysisistä resursseista, mentaalisista, henkisistä resursseista, sulautumisesta, tiivistymisestä. Se on itse organisoitumista. Ja jos tämä muuttaa kurssimuotoon, niin meillä on tuossa Suomi, ja Suomella on tahtotila. Täällä on toteutus, mitä halutaan lähteä hakemaan eteen. Ja sitten täällä on 8 sektoria, joilla jokaisella on 2 ääripäätä. Vielä yksilö ja yhteisö liittyy ihmiseen tähän lähtötilanteeseen. Koulutusjärjestelmässä on sivistys ja tiede. Sivistys on tietestä poiketen tämmöistä yleisempää tietämystä, joka ei ole välttämättä tiedekelpoista. Mutta tärkeää siitä huolimatta
Ja sitä vastapuolella täällä on työelämä, jossa on työntekijä ja työnantaja sopimassa keskenään. Tai jos siellä on joustava tiimi itse organisoitava, niin näiden välillä on sitten tavallaan semmoinen joustavampi elin jatkamassa. Ja tällä tekniikalla, tässä on ne 8 osaa, tästä pystyttäisiin lähtemään kehittämään semmoista yhteiskuntasopimusta, joka olisi hyvin lähellä tieteellistä näkökulmaa. Niin Stafford Beer on Chilelle kehittänyt vuonna 1970-luvulla tämän tyyppisen ratkaisun. Ja se onnistui pari vuotta, kunnes sitten tuli sotilasvallan kaappaus, jolloin se jouduttiin lopettamaan. Maailma on täynnä tämmöisiä erilaisia yhteenliittyviä verkostoja, jotka pyrkii saamaan toisillensa itselleen hyötyä, viihdettä, monenlaisiakin tarkoituksia. Keitin aikanaan Varsinais-Suomesta tämmöisen esityksen, kuinka sitä voitaisiin mallita ekosysteemeinä. Se ei ole lähtenyt ainakaan vielä menestymään, vaikka hyviä mahdollisuuksia aina periaatteellisesti oli. Lähtäisiin ensin katsomaan, mitkä on Varsinais-Suomen kohteet, painotuksineen minä ja muut integraatioteorian mukaan. Sitten mitä hyötyä voidaan tavoitella. Ja nämä 8 sektoria, mistä tässä oli puhetta. Näitä lähdetään kartoittamaan ja laajennetaan, tehdään semmoinen kaavakuvamalli, joka kuvaa esimerkiksi tietämyksiä, että mitä kaikkia tutkimustietoa pitäisi uutta saada, että laivanrakennusteollisuus voisi vielä entistä paremmin. Uusiutumiskyky on tässä Suomessa ehdottomasti se kaikkein pahin ongelma. Ei olla adaptiivisia, ei ole herkkyyttä, ei tarpeeksi innovaatiota eikä resursseja, ja jos on resursseja, niin ne on väärässä käytössä. Sitten olisi tarve selvittää, että mitä pitäisi tehdä. Mikä estää yhteiskuntaa kehittymästä? Onko ne nämä yhteiskunnan julkisen sektorin elimet, jotka ovat liian jäykkiä? Voidaanko ne esteet ohittaa jollain tavalla? Jos ne pystytään ohittamaan, niin sitten nämä resurssit pääsee tuonne alahommiin. Päätöksenteko, organisoituminen. Ja täällä on se työelämä, jossa varsinaisesti työ tekee. Sitten voidaan kysyä, että ketä ja mitä työnteko palvelee. Varsinais-Suomen maakuntastrategia, se korostaa tämän tyyppisiä asioita, mutta ei välttämättä käytännössä saada kuitenkaan niitä eteenpäin. Ja maakunta on jotenkin nihkeä ymmärtämään tämmöisiä systeemisiä malleja. Tämä on ehkä liian korkeatasoista ajattelua ollut heille, mutta ehkä se aikaa myöten lähtee leviämään. Minulla on tämä aikaisemmin kuvamenetelmä täällä. Tämä sama menetelmähän tässäkin sivulla oikeastaan on. Mä voi levitä sitten hyvinkin laajan käyttöön joskus. Systeemien yhdistely ei ole helppoa, koska ihmisten väliset ajattelutavat on niin erilaisia. Jokainen ajattelee omaa etuaan, homo economicus. Tässä on 3 erilaista ammattia, elämäntilannetta. Ensimmäisenä on yrittäjä, joka on yhteiskunnassa tavallaan se avainasemassa oleva henkilö, kaikkein tärkein henkilö. Jos hän on keksijä, niin hän ajattelee läpimurtotilannetta, tuossa se hänen ideansa, ja hän haluaa määrittää nämä bisnesmaailmasta tutut periaatteet, tavoitteet, strategiat ja näin edelleen. Ja hän ottaa yhteyttä jonnekin tekeisiin, Sitraa, etuuskuntaan, yhteiskunnan elimiin, ely-keskuksiin, mutta huomaa sieltä, että siellä on aivan erilaisia ihmisiä. Siellä virastossa ajatellaan omaa pysyvyyttä ja omaa palkkiota ja toimitetaan poliittisessa ohjauksessa monesti, joka on aika kaukana tästä ihmisestä, yrittäjistä. Sitten siellä voi olla riskirahoittaja, joka haluaa rikastua tällä yrittäjällä taloudellista menestystä itselleen. Ja tässä on niin paljon erilaisia ajattelutapoja, että nämä ei välttämättä keskenään kovin hyvin sovi. Mulla on itse kokemusta. Eli hyvin hankala on keskustella, jos täällä on joku hyvin ahnas sijoittaja, joka haluaisi heti seuraavana vuonna sen rahansa pois. Niin tämä on yksi tämmöinen kriittinen paikka kaiken teoriassa. Nyt sitten onkin tutkimisvaihe enää jäljellä. Mitä on saatu aikaan kaiken teoriassa? Mitä on opittu? Arviointia. Liittyykö kaikki kaikkeen ja mitä tarkoittaa se systeemisyys, mikä oli otsikossa? Näkyykö se jotenkin käytännössä?
Mitä on elämän tarkoitus? Elämän tarkoitus on tiettyjä ongelmia ja haasteita ratkaista ja selvittää, palvella muita ihmisiä. Tässä on se tarkoitus ja täällä on se pragmatiikka, mikä hyöty siitä sitten mahdollisesti tulee. Se on filosofisesti sanottu, että tämmöinen kaavakuva voisi auttaa elämän tarkoituksen etsimisessä, jos meillä olisi tarpeeksi tietoa. Lähtötilanteesta pitäisi saada selvää, että mikä tällä hetkellä on esimerkiksi yhteiskuntasopimus. Ja sitten ajattelun tulee kiinteytyä, jotta se työskentelyprosessi alkaa ruksuttaa. Niin kuin videon teko esimerkiksi ensin pitää päättää, mitä tarvitaan, sitten se aihe kiinteytyy ja sitten se on varsinainen tekeminen. Ja jos me saa selville, että elämän tarkoitus, niin mistä saa selville se, että ketä se palvelee se elämän tarkoitus? Kyllä mennään niin kuin seuraavalla emergency-tasolla tämän yläpuolelle. Ateisteille jää mysteerioksi, mikä on elämän tarkoitus kokonaisuudessaan, ja siitä alkaa tämä transcendentaalinen alue unknown, mikä oli Baldingin hierarkiassa numero 9. Ja onko maailma suljettu vai joukko suljettuja systeemeitä? Fysiikasta voi saada vähän apua. Mitä suljettu systeemi tarkoittaa? Tässä puhutaan entropiasta. Täällä on tämmöinen polttokattila, jokinlainen systeemi, joka tulee höyryä. Ja siinä sitten kuumuutta lisätään siihen astiaan. Siinä on tietyt rajat. Ja sitten aletaan mittaamaan, mitä täällä toisessa päässä tapahtuu. Niin tässä sanotaan, että entropia lisääntyy suljetussa järjestelmässä, kun se höyry, mikä siellä on, niin se muuttuu epäjärjestelmällisemmäksi. Eli se on täällä ensin paremmin järjestynyt ja se rupeaa kasantumaan niin kuin tavallaan hajaantumaan se materiaali lämpövirran massavirran takia. Ja niitä samoja ajattelutapoja voi miettiä, että onko Suomella on tämmöinen tietty ylijäämä vientitilanne, jota pidetään tietyllä tavalla kriittisenä. Samaten tämä velkatilanne on otettu tietyllä tavalla velkaa ja sitten otetaan aika monta miljardia tänä vuonna lisää. Herättääkö se sitten ulkopuolisten luottoluokittajien huomiota liikaa, että se aiheuttaa vaikeuksia? Tässä on kaksi systeemiä A ja B ja sitten arvioidaan niiden yhteistä energiaa. Tietyllä tavalla niiden yhteinen energia on niiden summa, mutta sitten jos ne vaikuttaa toisiinsa, niin se aiheuttaa ryntäävän ilmiön, jolloin sitten entropia voi kasvaa ja lämpötila voi nousta. Mutta jos näiden systeemien tilalla onkin kaksi yritystä samalla alueella tai toisella tukevilla alueilla, niin sitten tulee erilaisia kombinaatioita aika paljon, että miten se lämpötilastressi nousee, kannattavuus, tuleeko liikevaihtoa enemmän tai paraneeko se millä tavalla, onko lopputilanteessa jäljellä monta pienempää A-systeemiä tai monta pienempää B-systeemiä tai yksi pelkkä yhdistelmä näistä tai pelkkä A tai pelkkä B tai ei mitään. Ne on sitä Schumpeterin luovan tuhon problematiikkaa. Tätä voi miettiä myöskin näin ihan tosi abstraktilla tasolla ajattelemalla tämmöistä, mitä tulee sisälle, mitä menee ulos ja minkälaisia entropioita sieltä sitten mahtaa tullakaan. No niin, yhteenvetona arvostetuin systeemiteorian tutkija, ehkä niistä on sitten Stafford Beer, niin hän on asettanut, että homeostaasi, tietynlainen tasapaino on systeemin päämäärä. Tässä on verisuonisto ihmisellä, on 2 lämpötilaa. Sisälämpötila 37 astetta ja käden ulkopuolella on 35 astetta. Niin siellä elimistö tasapainottaa nämä lämpötilaerot, joka johtuu sillä, että meillä verenkierto toimii. Tässä Beerin mallissa on 5 tasoa. Ylintaso on identiteetti, joka kertoo, että mistä on puhuttu, eli sen systeemin ihmisen omasta käsityksestä itsestään. Myöskin yrityksen identiteetti on sen missio, mitä se aikoo tehdä, mitä varten se on perustettu. Ja täällä on se ympäristö, minkä se haluaa toimia kaksisuuntaisesti.
Sitä alempi kerrostalo on tulevaisuus, toteuttaa sitä identiteettiä tulevaisuudessa nelostasolla, joka on myöskin yhteydessä ympäristöön. Täytyy osata ennustaa ennakoida. Tän alapuolella on synergia, eli pyritään löytämään yhteistä toiminnallisuutta eri tasolla. Ja sitä kautta se liikevoitto yritykselle tulee, jos työntekijästä puhutaan, niin työntekijä synergian kautta sen oman työnantajansa kanssa pääsee tietyllä tavalla eteenpäin. Ja yrityksellään sillä on ne elimet, osastot, tiimit, mitä se voi käyttää. Ja se antaa ohjeita sinne operatiivisille komponenteille, jotka suorittaa töitä. Täällä on viimeisenä auditointi. Tarkastetaan, että laatu on kelvollista. Tämä on hyvin järkevä ja ymmärrettävä kuva. Tässä puhutaan, että 3 ja 4 ne liittyy homeostaasiin erityisesti. Eli tarkoitus on tärkeää, että tämä osa tässä, joka vastaa siitä, että hommat pyörii nykytilanteessa, että on myöskin suomennettu, että tarkoittaa nyt tilaa. Hommat toimii nykytilanteessa, niin ne on tasapainossa, joka työntekijät ja tiimit täällä osaa tehdä oikealla tavalla oikeita asioita ja asiakassuhteet on kunnossa. Täällä on tilaukset, toimitukset, niiden kohteet täällä ympäristössä. Homeostaasi on silloin sopusointua näiden välillä. Ja mä olen tehnyt esimerkiksi koko Suomen IT-alasta esityksen, että pitäisin koulutusta ja kurssia. Ideaalinen yhteiskunta oli se koulutuksen nimi. Ideoitaisiin nimenomaan se, kun äsken oli puhettakin Viron IT-alan infrastruktuurista. Ja sitten, jos tämmöistä lähdettäisiin tekemään, niin Suomeen tulisikin tämmöinen tietynlainen väylä. Esimerkiksi saada suunnitelmia ja muutenkin muitakin tasoja, esimerkiksi minkälaisia käyttöliittymiä, minkälaisia käyttöjärjestelmiä Suomessa käytetty, minkälaisia arkkitehtuureita, näitä voitaisiin kehitellä future-moodissa, eli tulevaisuuden moodissa, ja sitten speksataan niitä, että eduskuntahallitus lähtisi niitä käyttämään, ja asiakkaat alkaisi suosimaan niitä hyviä käytäntöjä, mitä me kehitettäisiin. Ja tämä oli sitten homeostaasi, eli jos me ei saata semmoinen IT-infrastruktuuri, joka on stabiili, ei horjus eikä heilus, eikä kaupalliset toimijat sitä järkyttäisi, niin tavalliset ihmiset, kansalaiset täällä pääsisi käyttämään niitä hienosti hyväksi. Tämä on homeostaasi. Meta-yliopisto alkaa ajatuksista. Mitä rajoituksia ei ole, ja tietoa löytyy jokaisella, varsinkin sen jälkeen, kun niitä alkaa hakemaan. Pitää olla kysymys ensin siitä, että mistä on kiinnostunut ja mikä on itselle tärkeää. Pääteemana on lähteä tiedosta järjen kautta saamaan aikaa ymmärrystä. Keskellä on metakognitio, eli ajattelua kuvaavia tapoja. Näitä on aika monta. Ja sikäli systeemiajattelijan täytyy osata näitä ajattelun tapoja käyttää vuoron perään, muuten homma ei toimi. Ja niillä edellytyksillä sopii kenelle tahansa luoda uutta. Kohteena voi olla vaikka oman luovuuden tehostaminen tai yhteiskunnan parantaminen. Ja tässä, jos luovuutta ajattelee tässä, niin luovuuden määritelmä, Nullerin määritelmä, että knowledge, imagination ja evaluation muodostaa kolmikon, joten perustason luvusta tulee. On tässä siis mukana. Tässä puhutaan silloin luovusta ajattelusta, imagination mielikuvituksen käyttämisestä, ja evaluointi tarkoittaa, että vielä harkitaan, että mitä asiaa pistetään julkisuuteen sitten omasta tietämyksestä esille, näin poimittuna. Tämä malli sisältää sekä konstruktiivisen että divergentin oppimisen periaatteet. Divergentti tarkoittaa sitä, että mennään juuri tälle luovalle puolelle hakemaan ihan uudenlaisia ratkaisuja. Lähdetään intuitiosta liikkeelle. Intuitio, uskomus, tieto, järki ja ymmärrys, siitä tulee tosi tehokas paketti. Miettiä vaikkapa Suomen IT-alan kaikkein vaikeimpia kysymyksiä. Ja sitten päästään soveltamaan rakentamaan sitä uutta väylää Suomelle. Tai yhteiskunnalle parempaa yhteiskuntasopimusmallia.
enää sitten lopputoteamus, että meillä systeemiajattelu aina lähtee todellisuudesta, tehdään havaintoja, sitä kautta rakentuu käsitys tietämyksestä, jossa erityisesti systeemi on näin ajateltuna se keskeinen kohde, jonka varaan tiivistetään se tieto esimerkiksi tästä Lontoon elinkeinoelämästä, mikä tässä nyt on kuvassa. Siinä on Lontoon sopiva yhteiskuntataso, mikä otetaan käsittelyyn, vaikka poliittinen järjestelmä Brexitin jälkeen. Ja Yin ja Yang, miten kaikki liittyy kaikkeen, oli tässä teemana. Kiitoksia mielenkiinnosta ja tervetuloa toistekin katsomaan näitä videoita systeemeistä, missä kaikki liittyy kaikkeen. Moi!